Alli Alligaattori ja hirmuinen aarre. Alli maailmalla etsii ruokaa huoltavailla, kääntää joka kiven kannon, jos löytäis maittavan ravinnon. Kas tuota pilkistää? Silmissä se sähköä. Minne johtaa polku tuo? Väskisin tuossa. Kalkki alle! Luonto keväällä heräilee. Pikku Alli mässäilee. Reijän alku hampaassa halkeilee ja koko ajan reikä laajenee. Sanoi pikku Alli, kun hammasta vihloi. Mikä on tuo ääni apea? Nyt pitää olla nopea. Kamala on valitus.
ei taida auttaa halitus. Hammasta kuluttaa. Jouta kun valottaa. Niin kasvin makiaa. Etkö mua vähän katuttaa? Varo, ettei hampaat tipu. Mässäilystä jatkuu kipu. Silloin tällöin makeaa myöskin herkutella saa. Harjaa hampaat huuhdossuu, niin hammas peikko lannistuu. Jos mieles tekee makeaa, haukkaa pala omenaa. Maista. Nyt loppuu kipu, ei hampaat enää tipu. Voin paremmin mäsy ja kieli. Ja muutenkin on ihana mieli. Mun pitää hampaat puhtaana. Voi myös pelkutella.